Joo, eli tässä olisi Poen testaus. Eli Omnitikki nyt syöttää 4 laitteeseen virtaa. Ja itse Omnitikki saa nyt tästä heksistä virransyötön. Eli tästä vihreä johto menee Omnitikin ykkösporttiin ja sitten toi läppäri on kiinni tässä heksissä tällä sinisellä johdolla. Ja tuossa heksissä on nyt sitten tämmönen virtalähde. Eli 24 volttia ja 2,5 amperia. Tää syöttää nyt sitten tässä on tää 3 SXT:tä. Kaikki on nyt myös VLAN yhteydessä. Se näkyy, kaikissa on täydet tolpat ja VLAN yhteydessä tähän Omnitikkiin, jotta saatiin vähän kuormaa tähän aikaiseksi. Ja sitten on lisäksi tässä on SXT LTE ja se on myös LTE-verkossa tällä hetkellä. Eli täydet yhteydet. Siinä näkyy SXT LTE. SXT LTE on vähän raskaampi tai vaatii enemmän ampereita toimijakseen, niin sitten nähdään kohtoja jännitteet sitten. Eli täällä on jännitteet nyt sitten, että tuossa on yksi tommonen SXT ja siinä on toi 22 volttia. Jos katsotaan täältä ihan alusta, eli tuolla on heksi, sinne syötään 23,4 volttia. Ja sitten on toi Omnitikki. Siellä näkyykin, että siinä on 3 klienttia VLANissa kiinni. Ja siellä on 22,1 volttia. Eli jännite droppaa todella vähän, siis käytännössä ei ollenkaan siis näiden Omnitikin jälkeen ja SXT. SXT on niin vähäkulutteinen ja nämä on vielä lisäksi nämä kaikki on AC-malleja. Ja tuolta vielä. Eli siellä on AC-versio noista kaikki, eli vielä niin sanotusti kulutteisia versioita. Ja sitten vielä lisäksi tuolla on toi SXT LTE, niin siinä on selvästi hiukan isompi tuo virrankulutus, niin se tippuu tuonne 21,7. Ja laitetaan vähän lisää tuohon SXT LTE vähän kuormaa. Lyödään tuolta testausta. Noin, niin sitten nähdään tuolla 21,5 ja siellä näkeekin CPU menee aika reilusti niin näyttää hyvin toimiva. Ja siellä mennään ihan käytännössä melkein tapissa oltiin ton LTEn kanssa. — 21,4, mutta täysin toimii. Noin. Joo, eli semmoista tässä ja tosiaan ei tässä mitään sillä ongelmaa, että tää on nyt tää verkko rakennettu silleen, että tää SXT LTE on itse DHCP-palvelimena ja näissä kaikissa laitteissa on staattinen IP laitettu, staattiset IP:t laitettu ja sitten tietty Omnitikki toimii AP:na VLANissa ja nämä muut on klientteja. Tässä heksissä ei oikeastaan sen enempää mitään älyä, että se vaan toimii vaan lisäkytkimenä tässä perässä.
kun tosiaan portit loppuu sitten tästä Omniticista, ei saanut läppäriä tähän kiinni, ja lisäksi sitten käytetään tätä power outtia tähän koko järjestelmään. Noin, kiitoksia. Toivottavasti tämä selkeytti. Joo.